aina pluskatsastuksen puolella, ilman muikkuja. Yhteistyössä. Sami Lähtemäki, kaksiletappio Kalpalle. Tänään oli aika hyvät mahdollisuudet kyllä 3 pinnaankin. Joo, kyllä. Siinä 40 minuuttia, eli oli 2-0. 2-0, että siinä on se vieraskentällä ihan hyvät lähtökohdat viimeiseen erään, mutta vastustaja sai yhden ja sen jälkeen sai ylivoimaa ja alko sillä lailla vähän niin kuin huonosti se 3. erä siinä. Sillä lailla nyt taas tänään. Niin peli näytti 2 erää pirun hyvältä, mutta mut 3. erä sitten selkeästi niin passivoidutti liikaa. Niin siinä oli tavallaan kun kummallakin oli vähän omat vaiheensa ensimmäisestä toisesta erästä. Toisessa erästä pelattiin pätkä oikein niin kuin tosi hyvinkin, että vastustaja oli aika lirissä meidän kanssa. Kolmanteen erään vähän on vielä tuossa johtoasemassa pelaamista niin opeteltava. Itsellesi tänään kauden avausmaali. Olit muutenkin kentällä ihan tosi hyvä tänään. 1-10, kuinka hyvältä tuntui maali? No kyllä, maali aina hyvältä tuntuu, että töitä ja yritystä on ollut, ettei se tavallaan siitä on kyllä kiinni ollut, ettei se. Tietysti siinä on aina, ihminen on vähän semmoinen, sitä määrää sen enempää töitä ja yrittääkään jaksaa, jos ei siitä ikinä mitään palkintoa saa. Siinä se oli ihan kyllä hieno homma, että siitä saa vähän palkintoakin siitä tekemisestä, että tästä eteenpäin. No vaatimattomuus kaunista aina, mutta kerron nyt 1-10, kuin hyvältä tuntuisin hetkellä. No kyllä, se hyvältä sanotaan, vaikka 9. Joo. Maalivahtipeli näyttää nyt 2 pelin jälkeen olevan kanssa huippuiskussa, ottamatta mitään pois esimerkiksi Kähköseltä, niin eli siitä ei ainakaan peliä kiinni nyt. No ei jää, eikä se nyt. Siinähän oli oikeastaan ennen Jakubin tuloakin, niin oli Kaapolla oli hyvä pätkä ja nyt Jakub on pelannut 2 hyvää peliä, että on antanut kyllä mahdollisuuden meille voittaa molemmat pelit. Ei voi kyllä häntä syyttää tämän päivän tappiosta. Ja tänäänkin yli 40 torjuntaa. No kyllä. 2 erää oli puolustuspelaaminenkin aika huikea tänään. Joo, tietysti se aina vähän helpottaa. Saatiin hyökkäyspeliä, niin sitten sitä puolustuspeliä tulee vähän vähemmän ja sitä puolustuspeliä jaksaa tehdä silloin paremmin kuin hyökkäät laadukkaammin tai karvaat vastustajan päässä jakkoa paremmin, mutta se on kyllä ihan totta. Se on itse tässä viime aikoina sekin parantunut se oman pään puolustaminen, että me saadaan se nyt, että vastustajan hyökkäyspeli pysähtyy ja saadaan riistoja sieltä ja päästään niitä lähtöä hyökkäyksiin. Siis kokonaisuudessa, vaikka tänään tulikin kyllä tappio, niin tulos ei kerro sitä tänään nyt, mihin peli on oikeastaan kehittynyt viime peliaikana. No kyllä, että me on mielestämme saatu tommosia muutama asia nyt kättänyt tässä nyt viimeisen parin viikon aikana oikeastaan niin kuin eteenpäin, mitkä on niin kuin tärkeitä asioita sen tuloksen takana ja ei niitä. Asioita täytyy vaan jatkaa ja parantaa vielä, niin kyllä tämä tästä nämä viime pelit näyttänyt, että
on kiinni, että me saadaan tästä vähän enemmänkin voice-breakia. Just näin. Viimeistelyä, kun saadaan vielä kohdilleen, niin keväällä on aika korkeat. Juurikin näin.